me maistaa erikoiskarkkeja. Täältä Mustapekan kaupasta löytyy tosi laaja valikoima, kaikki erilaisia karkkeja. Täällä on iso valikoima irtokarkkeja, erilaisia suklaita ja sitten kaikki erikoiskarkkeja, mitä ei välttämättä ihan joka ikisestä kaupasta löydy. Eli tässä on nämä kaikki eri karkit, joita me maistaan nyt. Aloitetaan täältä päästä. Ekana on Nutella tämmösiä leipätikkuja. Tää näyttää täältä sisältä. Ja sitten näitä niinku tipataan tähän. No Nutellankaan ei koskaan voi mennä pieleen. Tää on ihan superhyvä ja just kätevä tälleen, että ne on eri. Sitten tämmösiä karkkeja, jotka on kolanmakuisia, jotka poksuu suussa. Tää on täynnä tämmösiä pikkupusseja ja näissä on sit sitä poksuvaa jauhetta. Sitten vaan vissiin kaadetaan suuhun. Tää on ihan superhyvää. Tää poksuu kyllä tosi paljon. Kuunnelkaa. Tää kola maistuu ihan sikavoimakkaasti tässä. Mä oon nyt syönyt näitä